Hey, Broadway musicale Anastasia, tuli, Indianassa, yliopistossa, auditoriumissa, Bloomingtonissa, Indianassa. Esitykset olivat Kello puoli kahdeksan, 9 ja 10 marraskuuta. Monia laiakat esiintyjät toivat Anastasian tarinan elämään. Sijoittuu Pariisin 1920-luvulla. Nuori nainen ryhtyi löytämään menisyytensä mysteeriä. Häntä auttoi komia, huijari ja mukava ex-aristokraatti. Samaan aikaan häntä sarassi venäläinen sotilas, joka haluaa tappaa hänet. Liput yleisölle alkavat 29 dollarista ja 17 dollarista opiskelijoille. Tämä klassikko tarina auttaa miettä ymmärrätään todellisen kodin loittamaisiin mahdot. Muuten. Puvat ja lavasteet olivat kauniit ja laulu oli matavaa. Kiitos.